Tervetuloa mobigaidiin. Vestnyolenska kultuursamfundet on laatinut opastuksen EU-projektina. Tervetuloa Degerbyn kirkkoon. Vuodesta 1750 lähtien Degerbyssä on ollut saarnahuone. Talonpojat olivat saaneet luvan rakentaa rukoushuoneen omin varoin edesauttaakseen paikallisväestön kirkkoon menoa, koska lähin kirkko sijaitsi Inkoossa. Saarnahuoneessa ei saanut järjestää toimituksia, kuten ehtoollista, konfirmaatiota, vihkimistä tai hautajaisia. Degerbyläisten unelma omasta seurakunnasta toteutui vasta 1923. Kun oli saatu oma seurakunta, alettiin suunnitella vanhan saarnahuoneen korvaamista uudella kirkolla. Hankkeen kantavana voimana oli Arvid Vigge niin kunnolla kuin saarnahuone olikin tehty, se oli aika pahoin rapistunut 1900-luvun alussa ja Arvid Vigge otti elämän tehtäväkseen lahjoittaa Degerbyläisille uuden kirkon. Hän oli ensimmäinen, joka määrättiin Degerbyhyn vakinaisiksi kirkkoherraksi ja hänestä tuli myös viimeinen. Seurakunta yhdistettiin Inkoon seurakuntaan ensimmäisenä tammikuuta 1950. Bertti Liljekvist suunnitteli kirkon pohjapiirustuksen. Vuonna 1932 kirkko oli valmiina aivan samalla paikalla kuin vanhakin, alttari länteenpäin eikä itään, kuten on tapana. Saarnahuoneesta siirrettiin alttaritaulun maalaukset Ehtoollinen ja Taivasmatka, jotka oli tehnyt snappertuunnan lukkari Gustav Graan 1782. Lisäksi säilytettiin vanha kirkonkello, virsitaulu ja kattokruunu. Vuonna 1944 Degerbyläiset evakuoitiin ja kirkon kalusto tyhjennettiin. Suurin osa vietiin Inkooseen. Porkkalan parenteesin loputtua ja ihmisten palattua vuoden 1956 jälkeen kirkko oli huonossa kunnossa, mutta voitiin kuitenkin kunnostaa ja 1958 se vihittiin uudestaan käyttöön. Kirkon etuosassa olevat kaksi tuolia tilattiin vihkimistä varten presidentti Urho Kekkoselle ja puhemies Karl August Fagerholmille. Myös saarnastuoli uusittiin vihkimistä varten. Viimeisimmän restauroinnin aikana 2008 lattia uusittiin, kirkon penkit pinta käsiteltiin, seinät ja sisäkatto maalattiin ja lisäksi hankittiin uusi piano. Nykyisin kirkkoa käytetään kastejuhliin, hautajaisiin ja vihkiäisiin. Kerran kuussa järjestetään pääjumalan palvelus.